Kun semmoinen ihminen, jolla on tämä tämmöinen niinku osaamisidentiteetti-ymmärrys, hän jo oppiessaan näkee, että mulla on niinku osaamisia. Ne tutkinnot kun ei niinku pelasta, vaan se osaaminenhan se ihmisen pelastaa. Ja jos tämä osaamisidentiteetti on osattu rakentaa, ihmiselle on annettu nämä niinku reflektointitaidot ja kyvyt, niin hän pystyy siinä, siinä niinku muutosvaiheessa näkemään, että aha, tämä alkaa olemaan nyt niinku, <coughs> niinku tuota, <coughs> vähän niinku kuolemassa tai isossa muutoksessa, minun pitää miettiä, mihin siirryn seuraavana, niin hän pystyy tekemään sen, sen siirtymän ja hankkimaan sen, ymmärtää, että mitä hänen pitää hankkia osaamista, että hän voi siirtyä siihen seuraavaan tehtävään.